tekijä viime uransa 100 euroa runkosarjan tehopisteellä 27 Kristian Kanu! Kanuksen kauden 8. maali. Maalisyöttäjä 21 Jori Lehterä ja 13 Valtteri Kemiläinen. Aika 62-21. Ja vielä maalivahtien torjunnat ja vajalta TPS Lasilehtinen 2 torjuntaa ja Tappara Pistianilko 1 torjunta. Ja tämän ottelun PMV Aumiin tähdet on tänään valinnut Tapparan huoltaja, legenda Jarmo Pani-Männistö. Ottelun kolmos tähdeksi Pani on tänään valinnut Tapparan numero 19 eli Matti Savinaisen. Ottelun kakkosähä tänään on Tappara 30, Kristian Heliakko. Ja ottelun ykköstähdeksi eli ottelun parhaaksi pelaajaksi Pävy on tänään valinnut Tapparan numero 27, Kristian Tanuksen.